Kaikki on Jumalan sanalla arvosteltava ja koeteltava. Ja Jumalan sana ei ole niin vaikea tajuista, ettei sitä tavallinen normaalinen kansan ihminen pystyisi lukemaan. Mutta hengellinen käsittäminen, siihen tarvitaan Pyhän Hengen valo. Mutta sen verran voi jokainen lukea jo järjellisesti, aivan kuin muitakin kirjoja, mitä siinä on kirjoitettu. Ja monet Raamatun totuudet, ne ovat siksi yksinkertaisesti esitettyjä, että joka tahtoo, hän pääsee Raamattua lukemalla, rukoilen sitä lukemalla, pääsee selvyyteen. Se ei ole niin kuin Jehovan todistajat väittävät, että jos lukee yksinään Raamattua, niin joutuu pimeyteen. Ja siksi he pitävätkin, että me kaikki olemme pimeydessä, jotka emme lue Russellin kirjoja, ja niiden läritse sitten Raamattua. Tämä Raamattu, jonka Jumala on meille antanut Pyhän Hengen innoittamien kirjoittajien kautta, se on tarkoitettu kaikille ihmisille, mutta ennen kaikkea se on kansankirja. Jumala, joka on kaikki viisaudessa, on nähnyt, että etupäässä tavallisia kansanihmisiä tulee uskoon. Parempiosaiset, ne työntävät pois luotaan. Rikkaat ja tämän maan jalosukuiset, niistä apostoli sanoi, ei monta jalosukuista, ei monta sellaista tämän maailman älyniekkaa, mikä oli halveksittua ja halpa-arvoista maailmassa. Sen Jumala valitsi, tehdäkseen mitättömäksi sen, joka jotakin on. Ja jos nyt Jumala olisi antanut kirjoittaa sellaisen kirjan, että se, kelle se on tarkoitettu, ei osaisi sitä lukea, niin ei Jumala olisi oikein viisaasti tehty. Mitä te sanoisitte, jos te olisitte vaikka nyt rakastunut? Mennään niin monta kymmentä vuotta taaksepäin, mekin vanha. Ja sitten se, josta me olemme tykänneet, joka meistä on tykännyt, lähettää meille kirjeen, jota on odotettu kauan. Ja me luemme, emmekä ymmärrä yhtään mitään siitä. Luemme sitä miten nurin päin ja etsimme, onko siinä jotain salamerkkikieltä. Emme yhtään sitä ymmärrä. Kyllä se olisi vaikea. Raamattu on Jumalan rakkauskirje meille ihmisille. Ja siksi se on myös luettava, tutkittava, uskottava kaikissa asioissa. Myöskin siinä, mikä tänä iltana on meidän tutkistelumme aiheena, onko Pyhän Hengen kaste uskovan elämässä erillinen kokemus? Ja jos on, onko kielillä puhuminen Pyhän Hengen kasteen merkki? Noihin kahteen asiaan koitamme niin lyhyessä puheessa kuin tänään voi etsiä vastauksia. Ensinnäkin, mitä tulee Pyhään Henkeen, me uskomme, Pyhä Henki on Jumaluuden kolmas persoona. Jumala on salattu Jumala, kaikki elämä on salattu, eikä kukaan ymmärrä. Ei kukaan ymmärrä, mitä elämä on. Pasteur, joka on hyvin tiedemies, paljon ollut tekemisissä kaiken bakteriologian ja kaikkien pienien eliöiden kanssa. Hän kaikkien tutkimustensa jälkeen sanoo, jokainen elävä olio on syntynyt edellisestä elävästä oliosta. Einstein ei usko ensinkään itsestään syntymiseen kehitysoppiin. Nyt tänä vuonna pitäisi olla darwinismin 100-vuotisjuhla, hänen kirjansa lajien synty 100-vuotisjuhla. Se vaietaan, se on pötyä, ei siihen usko enää kukaan muu. Mutta meidän koululaistemme päihin sitä koulussa ajetaan vaan, oppikirjoissa sitä ajetaan täydessä.
Elämä on Jumalassa. Ja Jumala itse on salattu, niin kuin profeetoissa sanotaan, mutta hän ilmoittaa itsensä. Ja me näemme Raamatun pelastusilmoituksessa 3 aikakautta, suurempaa aikakautta. Ne jakautuvat sitten vielä erikoisesti vanha testamentti oman tunnon aikakauteen ja lain aikakauteen ja niin edelleen. Mutta 3 suurempaa aikakautta. Jumalan isän aikakausi, pojan aikakausi ja pyhän hengen aikakausi. Ja Jumalan isän aikakautena hänen lähettiensä sanoma kansalle oli, näin sanoo Herra. Ja kun Jumalan profetta julisti sanoman, ei hänen tarvinnut hätäillä, kuuleeko tai pilkkaako ne minua, uskooko ne. Kuulkoot tai olkoot kuulematta, vastuu oli kuulijoille. Mutta oikea profetta oli, joka puhui Herran sanaa, Herran lähettä. Jeesuksen pojan aikakausi alkoi hänen julkisesta toiminnastaan. Hän itse sanoo, pyhä henki on minun päälläni, minut on voideltu saarnaamaan ja niin edelleen. Ja kaikkein vaikein fariseusten ja kirjan oppineiden, joiden oli vaikea nähdä tätä aikakauden muutosta. He tahtoivat elää vain siinä entisessä. Heidän oli hyvin vaikea käsittää, että olisi jotain muuta aikakautta. Ja kun Jeesus puhui valtuudella, kansa sanoi, ihmiset sanovat, jotka menivät häntä kuulemaan, ei koskaan ihminen ole puhunut niin kuin hän. Ja kun Jeesus eräässäkin tapauksessa sanoo, sinun syntisi annetaan sulle anteeksi. Fariseukset suuttuvat. Kuka tämä on, joka antaa syntejä anteeksi? Vain Jumalalla on oikeus antaa syntejä anteeksi. Heidän oli mahdoton käsittää, että Jeesus olisi Jumala ja Jumalan valtuuttama maan päällä. Ja sen takia he veivät hänet ristille. Se oli Jeesuksen syy, että hän sanoi olevansa Jumalan poika. Ja toinen, Johanneksen evankeliumissa mainitaan, että hän oli kumonnut sabat. Ei pitänyt sabattia, niin kuin juutalaiset näkivät ja kuvittelivat sitä täytyvän pitää. Mutta Jeesuksen aikakautta, silloin Jeesus vastaa, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Ja edelleen hän sanoo, te olette kuulleet sanotuksi isille profettain kautta, mutta minä sanon teille. Hän puhui valtuudella. Nyt oli annettu hänelle kaikki valta. Ja se oli hänen aikakautta. Mutta Jeesus sanoi opetuslapsilleen, teille on hyödyksi, että minä menen pois. Ellen minä mene pois, ei lohduttaja pyhä henki tule. Mutta kun minä menen pois, minä lähetän sen teille. Ja opetuslasten oli hyvin vaikea, he murehtivat, he surivat. Ja sitten kun Jeesus joutui elämän tehtävänsä päätulokseen, tehtävään, kuollessaan ristillä, opetuslapset eivät sitä ymmärtäneet, vaikka olivat hänen opetuslapsiaan. Ylösnousemuksensa jälkeen Jeesus ilmestyi heille. Hän ilmestyi yhdellä haavaa enemmän kuin 500 veljelle. Ensimmäisenä Maria Magdalenalle ja muutamille muille hänen seurassaan olleen uskoville naisille. He saivat viedä ylösnousemussanoman veljilleen. Mutta Jeesus puhui aina, tulee päivä, jolloin te ette kysy mitään. Sinä päivänä te rukoilette Isää hengessä ja totuudessa. Ja se päivä oli helluntaipäivä. Siitä alkaa helluntaipäivästä jälleen uusi ajanjakso. Ja
tässä ajanjaksossa on pyhän hengen erikoinen aikakausi. Niinpä ilmestyskirjan vähän Aasian 7. kirjeessä seurakunnille siellä toistuu kaksi asiaa uudelleen ja uudelleen. Olkoon kysymys Filadelfian veljesrakkauden seurakunnasta taikka Laodikean kansanvallan seurakunnasta. Monilla ihmisillä on käsitys Jumalan seurakunnassa kansan ääni ratkaisee. Ei ikinä eikä koskaan, se on vaan hänen äänensä, joka ratkaisee. Jumalan ääni, pyhän hengen ääni. Siellä toistuu kaksi asiaa. Toinen on, joka voittaa, joka kirjeessä. Miten huono oli seurakunnan tila? Miten huono oli sen seurakunnan enkelin tila? Aina on mahdollisuus voittaa. Ja toinen on, jolla on korva kuulla, hän kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Seurakunnan aika, pyhän hengen aikakausi. Ja ystävät, me elämme sitä aikaa. Muuten vanhassa testamentissa pyhä henki jo toimi. Mutta vanhan testamentin ja uuden testamentin ero oli siinä, että vanhan testamentin aikana jotkut yksilöt, Jumalan valitut, saivat pyhän hengen voitelun ja siunauksen. Siellä oli kuninkaat, Daavid, Saulkin. Jumala muutti hänen sydämensä, hänkin sai pyhän hengen siunauksen. Monet profeetat, tuomarit, naistuomarit, profetissat, ne täyttyivät pyhällä hengellä, ne jotkut muutamat. Mutta suuri kansa, Israel, se ei sitä kokenut. Se koki siunauksen sillä tavalla, että kun ihmiset, Jumalan tuli lankesi, ihmiset ihastuivat, niin kuin meillä urheilukilpailussa, jos suomalainen voittaa vaan ruotsalaisen, niin oi sitä mölyä tuolla Olympiastadionilla. Se on makupala. Kansa huutaa, ja ei kukaan sano, ne on hupsuja. Älkää järkevät miehet, johtajat, liikemiehet, terveet, voimakkaat, parhaassa iässä, ja jos eksyy joukkoon naisia ja nuorempaa polvea, kaikki huutavat suoraa huutoa, eikä kukaan sano, ne on hulluja. Vaikkei mitään muuta, että toinen heitti keihään sentin pitemmälle kuin toi. Ja kun juostiin 42 kilometriä, niin kerkis rinnan mitään ennen kuin toinen tulla. Tästä huuvetaan. Eikä kukaan sano, ne on hulluja. Se on hyvin viisasta. Mutta jos täällä tänä iltana joku täyttyisi pyhällä hengellä, ajatella pyhällä hengellä, ja alkaisi kiittää ja ylistää Jumalaa, niin joku sanoo, nyt se tuli ihan hulluksi. Vaikka olisi aihetta kiittää Jumalaa, kun saa siunatun Jumalan lahja. Näin nurinkurisesti ihmiset käsittelevät ja ajattelevat, panevat kaiken päälaille. Se, jolla ei ole mitään arvoa, sitä ihannoidaan, ja se, jolla on jumalallinen arvo, se häväistään, sitä ei tunneta. Se pidetään jonakuna, aivan hysteriana ja niin edelleen. Vanhan liiton aikana jo Mooses sanoi kerran, kun eräs henkilö myöskin profetoi siellä eikä ollut leirissä, ja ne sanoo Moosekselle, hänen läheisensä, menemme vain kieltämään sitä. Mooses, profetta, sanoo, oi jos kaikki Jumalan kansa profetoi. Hän aivan kun näki, eteenpäin tulee aika, jolloin on suurempi siunaus. Ja eli Manninen luki tuossa äsken, Veikko Manninen, luki profetta Joelista Pietarin saarnasta. Hän on oikein helluntai-profetta. Hän ilmoitti, miten viimeisinä aikoina Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan ylle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, nuorukaisenne näkevät ja niin edelleen. Profeetat näkivät sen ajan, jolloin pyhä henki vuodatetaan kaikkien uskovien ylle. Ja ystävät, me elämme sitä aikaa. Jos ajattelemme erikoisemmin evankeliumien alkua,
niin Johannes Kastaja, Uuden liiton sellainen airut, joka ilmoitti Uuden liiton tulosta, hän jo sanoi näin. Minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvollinen kantamaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Johannes Kastaja, hän näki, mihin aikakauteen oli tultu. Hän itse ei ollut vielä sisäpuolella siinä aikakaudessa, mutta hän selvästi näki, hän oli profeetta. Vaikka hän ei tehnyt yhtään ihmetyötä, hän oli silti profeetta ja suurin vaimoista syntyneiden joukossa Jeesuksen sanojen mukaan. Me emme nyt puutu siihen, se veisi liian pitkälle ja syrjää vähän tästä aiheesta. Hänessä täytyy olla joku muu suuruus. Ei hän parantanut yhtään spitaalista, ei yhtään kuollutta herättänyt, ei tehnyt mitään voimatekoa, ei sokeaan silmiä avannut ja kuitenkin hän oli suurin vaimoista syntyneiden joukossa. Mutta hän oli samalla profeetta. Ja kun Jeesus sitten toimii täällä maan päällä, niin uudelleen ja uudelleen hän ilmoitti sen, mitä on tapahtuva sen jälkeen, kun hän menee pois. Hän sanoi muun muassa Johanneksen evankeliumin luvussa 14. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja minä olen rukoileva Isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Ja sitten sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen Isässä ja että te olette minussa ja minä teissä. Ja sitten samoin 15. luvussa hän toistaa tämän saman. Mutta kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän teille Isän tyköä, totuuden henki, joka lähtee Isän tyköä, niin hän on todistava minusta, ja te myös todistat. Ja sitten edelleen 16. luvussa. Mutta kun hän tulee, siis totuuden henki, niin hän näyttää maailmalle todeksi synnin ja vanhurskauden ja tuomion. Synnin, koska he eivät usko minuun, vanhurskauden, koska minä menen Isän tykö, ettekä te enää minua näe, ja tuomion, koska tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Minulla on vielä paljon sanottavaa teille, mutta te ette voi nyt kantaa. Mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen, sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevaiset hän teille julistaa. Hän on minut kirkastava, sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Sinä päivänä, täällä myöhemmin sitten, sinä päivänä te anotte minun nimessäni, enkä minä sano, että minä olen rukoileva Isä teidän edestänne, ja niin edelleen. Jeesus siis vahvistaa tässä profeettojen ennustuksen ja hän sanoo vielä, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan, uskokaa minuun. Hän tulee totuuden henki, Jumalan kiitos, että tällainen Jeesuksen lupaus on voimassa kaikille vielä tänä päivänä. Täällä luettiin jo helluntai-tapahtumasta ja ennen kuin siirrymme sitten osoittamaan, miten tämä tapahtui, niin täytyy varmaan muutama sana eräästä vastaväitteestä, joka tehdään usein, kun on kysymys, onko Pyhän Hengen kaste erillinen kokemus uskovan elämässä vaiko ei. Ja tavallisesti ne, jotka väittävät, ei semmoista mitään ole. Riittää, kun ihminen uskoo Jeesukseen, ja silloin, kun hän saa siunauksia, se riittää. Mutta ystävät, nuoret on vähän vallattomat. Ei se mitään, mekin olemme olleet nuoret.
On siis kysymys siitä, mitenkä pyhä henki vielä tänä päivänä tulee uskoviin. Ja nyt vasta väitteeksi sanotaan, opetuslapset eivät olleet ennen helluntaita uudesti syntyneitä uskovia. Ja sen takia uskovainen ei tänäkään päivänä tarvitse mitään erillistä henkikastekokemusta, sillä niin väitetään ja hyvinkin teologisesti arvokkailta tahoilta. Opetuslapset mukaan uudesti syntyivät vasta helluntai. No se on hyvin helppo sitten sanoa, jos näin sanotaan. No sitten kaikki, jotka uudesti syntyvät, niiden pitää puhua kielillä ja ylistää Jumalaa. Jos ne kerran vasta helluntaina ihmiset uudesti syntyy. Opetuslapsi. Mutta muutama Raamatun kohta, josta käy ilmi muuta opetuslasten tilaa ennen helluntaita. Kun Jeesus oli lähettänyt heidät parantamaan sairaita, ajamaan ulos riivaajia ja julistamaan, että Jumalan valtakunta on lähestynyt, niin opetuslapset tulivat sitten 70, palasivat iloiten ja sanoivat, Herran riivaajatkin ovat meille alamaiset, sinun nimesi tähden. Mutta Jeesus sanoo, minä näen saatanan lankeavan taivaasta niin kuin salaman. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittanut. Ajatelkää, hän sanoo, minä olen antanut teille. Jos Jeesus sinulle ja minulle antaa, niin totisesti tapahtuu. Me monta kertaa ihmettelemme, kun ei tapahdu niin paljon ihmeitä. Jeesus ei yksinkertaisesti ole antanut meille sitä valtaa. Mutta jokainen uskova mielellään sen ottaisi. Mutta jos ei tapahdu, hän ei siis ole saanut sitä valtaa. Ja jos on saanut sen vallan, niin tapahtuu. Siinä se on yksinkertainen selitys. Mutta näille Jeesus antoi sen vallan. Ja nyt kun ne menivät, niin tapahtui. Ja ne palaavat sieltä. Iloiten, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset, sinun nimesi tähden. Silloin Jeesus sanoi, älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne ovat kirjoitetut taivaissa. Sillä hetkellä hän riemuitsi pyhässä hengessä ja sanoi, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut sen ne lapsen mielisille. Niin, Isä, näin on hyväksi sinulle näkynyt. Kaikki on minun Isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne kuin poika, kuka poika on kuin Isä, eikä kukaan muu tunne kuin kuka Isä on kuin poika, ja se, kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Ja hän kääntyi opetuslapsiinsa erikseen ja sanoi, autuaat ovat ne silmät, jotka näette, mitä te näette. Tällaisen todistuksen Jeesus antoi opetuslapsistaan tässä paikassa. Teidän nimenne on elämän kirjassa ja te olette autuaat, kun näette tätä kaikkea. Jos joku väittää, eihän nämä uskovaisia olleet, kumpa sen nyt annamme ratkaista Jeesuksen arvostelun opetuslapsista ennen helluntaita, vaiko ihmisten vätysten? Minä annan Raamatun ratkaista, eikö niin? Joo, niin teemme. Sitten toinen ajatus, niitä on useampia kohtia, mutta rajoitumme muutamiin. Kun Jeesus pesi opetuslastensa jalkoja ennen poismenoaan, hän tuli siinä Pietarinkin kohdalle, ja kun Pietari ei ymmärtänyt sitä, jos olisi ollut kysymys tavallisesta jalkainpesusta, jota Itämaalla tehdään, uskovat ja uskomattomat tekemät, se on tarve. Aivan me pyyhimme, jos olemme vähänkin siivoja, tulemme kokoushuoneeseen tai kotiin, niin me pyyhimme jalkamme edessä oleviin mattoihin, ja me kuraana tulee. Kuraisimme jalkonen. Itämailla, kun käytettiin sandaalia, kulettiin paljaan jaloon, niin kuin tänä päivänä vielä monet Intiassa ja siellä kulkevat, niin jalkainpesu oli vaan tuommoinen käytännöllinen toimenpide, joka kuului puhtauteen. Mutta tämä jalkainpesu, jonka Jeesus toimittaa, se oli siitä erikoinen, että ne olivat jo tulleet siis sisälle, ja ne olivat siellä, ja oli syöty jo pääsiäislammas,
Ja sitten Jeesus alkaa pestä. Pietari sanoi, et ikinä pese minun jalkojani. Jeesus sanoi sinne, et ymmärrä nyt mitä minä tein. Olisi Pietari ymmärtänyt tavallisen jalkainpesun. Mutta mitä Jeesus täällä tarkoittaa, sitä Pietari ei ymmärtänyt. Ja sitten kun Jeesus sanoi, että jos en minä pese sinulla, ei sulla osuutta minun kanssani. Pietari oli valmis sanomaan, Herra, jos siitä on kysymys, enhän minä tahdo sinua menettää. Pese pääni ja jalkanikin. Jeesus sanoi hänelle, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin että jalat pestään, ja niin hän on kokonaan puhdas. Ja kuule sitten, ja te olette puhtaat. Ette kuitenkaan kaikki, sillä hän tiesi kavaltajansa, siis Juudaksen, siksi hän sanoi, että kaikki ole puhtaat. Hän pesi Juudaksenkin jalat, mutta silti hän ei ollut puhdas. On siis kysymys puhtaudesta. Ja tämä todistaa, että Jeesuksen sanojen mukaan opetuslapset olivat puhtaat. Ja 15. luvun Johanneksen evankeliumi ja 3. jae kuuluu, kun hän puhuu, minä olen tosi viinitarhuri. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa. Ne oli siis jo Jeesuksessa oksia. Ja jos joku tämänkin jälkeen vielä väittää, opetuslapset eivät olleet uskovia, niin sitten on parasta, että emme semmoisten ihmisten kanssa, oli ne oppineita tai kansan ihmisiä, jätä meidät omaan arvoonsa. Ylösnousemuksen jälkeen Jeesus ilmestyy lukittujen ovien taakse ja hän sanoo rauha teille ja sen jälkeen hän sanoo, ottakaa pyhä henki, joille te synnit anteeksi annette, niille ne ovat anteeksi annetut, joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetty. Hän puhaltaa heidän päälleen. Mitä tuo puhallus merkitsi, siitä on erinäisiä selityksiä, mutta missään tapauksessa he eivät vielä tämän puhalluksenkaan jälkeen, eivät lainkaan toimineet, eivät kellekään julistaneet evankeliumia, vaan pysyivät lukittujen ovien takana ja sitten menivät yli saliin sinne rukouksiin. He olivat siis odottaen, mitä tuleman pitää. Ja Jeesus sanoikin heille sitten kerran taas heidän yhdessä ollessaan, jo kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemissa, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Se oli selvä lupaus. Teille puhtaille, te joiden nimet on elämän kirjassa, teille vielä annetaan jotakin. Älkää olko murheellisia. Ei se mitään tee, vaikka minä menen pois. Minä tulen teidän tykönne. En minä jätä teitä orvoiksi. Te olette minun omiani. Nyt te surette. Mutta kuulkaa, se on hyödyksi teille, että minä menen pois. Ja ne alkoi vähitellen uskoa, niin se taitaa olla. Ja ne meni sitten yli saliin ja siellä ne sitten ovat ja odottavat. Ja me tiedämme, miten tapahtui. Me emme sen enemmän puutu nyt tähän puoleen, mutta vielä sananen, kenelle kuuluu pyhä henki? Jeesus nimenomaan sanoo Johanneksen evankeliumissa, että se ei kuulu maailmalle. Maailma ei voi sitä ottaa vastaan. Se on täällä luvussa. Eräässä kohdassa täällä. Maailma ei voi sitä vastaanottaa. Ei se ole maailmaa varten. Ja tässä on toinen sana. Apostolien tekojen luvussa sanotaan, ja pyhä henki annetaan niille, jotka häntä tottelevat. Panna mieleen nyt nämä, kun on kysymys
käytännöllisestä pyhän hengen kasteen saamisesta. Se ei kuulu maailmalle, se kuuluu siis uskoville. Ja se ei voi olla siis samaa kuin uskoon tulo ja uudesti syntyminen, sillä uskoon tuleminen ja syntien anteeksi saaminen kuuluu maailmalle, pelastumattomille ihmisille. Mutta pyhän hengen lahja, se ei kuulu maailmalle, maailma ei voi sitä ottaa vastaan. Ja sitten tämä toinen, pyhä henki annetaan niille, jotka häntä tottelevat. Ja se totteleminen merkitsee, että kaikessa minkä ymmärtää ja Jumalan sana neuvoo, että tottelee Jumala. Ei tottelemattomat, tottelemattomuus on selvä este vastaanottamaan pyhän hengen täyteen. Siksi minua hirvittää, kun ihmiset, jotka eivät tahdo totella Jumalan sanaa, vaikka tietävät sen, koittavat kiertää sitä ja kiertää ja kuitenkin odottavat pyhän hengen lahjaa. Jos täällä olisi joku sellainen, joka tieten tahtoen on tottelematon, jos sinun on tunnustettava joku synti, Jumala on puhunut siitä monta kertaa, sinun on sovitettava joku rikos, sinun on pyydettävä joltakulta anteeksi, sinä tiedät sen, se ei ole vaan tuommoinen yleinen tietoisuus, mutta Jumala on monasti sinulle sitä puhunut. Ja jos sinä kieltäydyt, teet hyvin, ettet odota pyhän hengen lahjaa. Sillä vihollinen voi käyttää hyväkseen sinun tottelemattomuuttasi. Pyhä henki annetaan niille, jotka häntä tottelevat. Ja se koskee myöskin Jumalan sanaa. On monia ihmisiä, jotka ymmärtävät ja tietävät, Raamattu ei puhu mistään muusta kuin uskovien kasteesta. Totuuden kaiussa baptistien lehdessä oli pieni pätkä lainattu englantilaisista oloista, ja siellä sanotaan, miten Englannin kirkossa, anglikaanisessa kirkossa, aiotaan hyljätä lapsikaste. On nähty, Raamattu ei puhu muuta kuin uskovien kasteesta. Miten helposti se menee päinsä, sitä minä en tiedä. Suomen luterilaisessa kirkossa on myöskin liikehtimistä, muun muassa professori Antti Pietilä, tunnettu, arvossa pidetty teologi. Hän näki tämän asian ja olikin, jos olisi elänyt, ja ehkäpä siinä oli yksi syy, miksi hänestä ei tullut piispaa koskaan. Hän oli liian suora mies. Muistan, kun hän istui meidänkin kokouksissamme Heimolassa, yhtenäkin pitkänä perjantaina minun piti saarnata ja minua vähän nuorena, siitä on niin kauan jo aikaa, vuonna 1931, arvaatte, että olin nuorempi silloin kuin nyt. Ja vähemmän saarnamiehenä kokemusta, niin kun minä näin arvon professorin, niin minulta saarnat pitäisi mennä sekaisin. Mutta minä siinä jollain tavalla pääsin sitten julistamaan Kristusta. Minä unohdin professorit ja muut ja julistin Kristusta ja minä näin, miten hänkin aivan kuin unohti viisautensa ja arvostelunsa ja se sana siunasi häntäkin. Ystäväni, sinä joka tiedät ja ymmärrät, uskovalle kuuluu kaste, niin älä ole tottelemat. Pyhä henki annetaan niille, jotka häntä tottele. No nyt joku kysyy, no kun on niin äärettömän paljon niin sanottuja helluntalaisten joukossa, jotka ovat saaneet pyhän hengen, onko ne kaikki nyt niin malli-ihmisiä tottelevaisia? No on ne olleet ennen kuin ne on saaneet. Varmasti. Mutta se ei merkitse sitä, että ne ovat ymmärtäneet kaikki Raamatun sanan alusta loppuun asti, tai että niillä on jo ikisessä elämän kohdassa jo ollut ratkaisu. Ei, niitä ratkaisuja, joissa meidän tottelevaisuutta me kysytään, tulee pitkin elämän matkaa. Kerta kaikkiaan meidän on toteltava, kun tuumme Herran luokse, annettava elämämme kokonaan. Mutta sen jälkeen sitten Jumala alkaa elämän varrella, ehkä vuoden perästä. No sinä lupasit itsesi kokonaan minulle. Nyt otetaanpas tämä asia. Ja siinä alkaa sitten käymistila. Ai niinhän minä lupasin, mutta en minä muistanut, että tämmöinenkin vaikea asia. Kyllähän minä tässä tahtoisin pitää oman pääni ja en minä jaksa tästä luopua. Siinä alkaa hirvittävä taisto. Ja ihminen, joka sitten vetäytyy pois kuuliaisuuden tieltä, oi miten hän menettää paljon. Ja jos hän jatkaa sitä, hän menettää kaiken lopulta ja joutuu synnin tehdä. On siis tärkeää, että siihen asti mitä ymmärrämme, minä en siis väitä koskaan, että kaikki uskovaiset heti kun uskoon tulevat, ne on sitten loppuun asti jo niitä malli-ihmisiä tottelevaisia. Mutta ne on olleet silloin, kun on totta tarkoittavina, muuten ne ei voi pelastua.
Ei ihminen voi pelastua eikä uudesti syntyä, ellei hän tarkoita totta. Mutta nyt pitäisi opettaa ihmisiä, niin kuin Jeesus sanoo, ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Tämä opettamisen puoli, se jää niin vähälle monta kertaa. Tommy Hicksin kokoukset, mitkä valtava siunaus olisi ollut Suomen kansalle. Ajatelkaa, yli 16 000 edestä rukoillaan, osoitteet, laput kaikki järjestetään. Juu, he tahtovat. Missä ne tänä päivänä ovat, ne ihmiset? Ei kaikki tahtaneetkaan lähteä tottelevaisina eteenpäin, ottamaan vaaria, mitä sana opettaa. Oi, miten tärkeää on, että ollaan tottelevaisia, kuuliaisia. Siis tämä kuuluu Jumalan lapsille, niille, jotka häntä tottelevat. Ja se on erillinen kokemus. Nyt väitetään nimittäin, että helluntai ihme oli kertakaikkinen kokemus, niin kuin oli ristin kuolema, niin kuin oli ylösnousemus, jotka eivät koskaan enää toistu. Se on kyllä totta, ei Jeesus enää nouse kuolleista. Se on kyllä totta, ei Jeesus enää kuole ristin. Ja se on aivan varmasti totta, ei Pyhä Henki ole noussut taivaaseen. Se on kerta kaikkiaan tullut maan päälle helluntaina. Ei puhuta Pyhän Hengen taivaaseen astumisesta. Pyhä Henki on siis maan päällä, täyttää kaikkeuden Jumalan kiitos. Mutta niin kuin uskoon tulo, se on jatkuva kokemus. Ei se riitä, että Jeesus kuoli ristillä. Ei se ole sillä hyvää. Meidän otetaan vastaan tämä sanoma, tämä kokemus. Kokemuksessa. Samoin on myös Pyhän Hengen täyteys. Helluntain on tullut. Meidän ei tarvitse siinä mielessä odottaa helluntaita, kun opetuslapset odottivat, että se tulisi maan päälle Pyhän Hengen lahja. Ystävät, Pyhän Hengen lahja on maan päällä. Se on tänä iltanakin täällä keskuudessamme. Ajatelkaa, miten lähellä se on. Ei ihme, jos apostoli Paavali puhuu Atenan areopaagilla. Olemme hänen sukuaan. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Jumalan läsnäolo, se on todellisuus. Ja siksi syntinen ihminen voi pelastua. Ja pelastettu voi täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja että tämä ei ole helluntaina vain yksi kokemus. Minä nyt luen kaikki apostolien tekojen 5 kohtaa, joissa puhutaan Pyhän Hengen vuodatuksesta, ja sitten olemmekin päässeet tämän hajanaisen tutkistelumme lävitse. Mielestäni minä olen vahvistanut Raamatun sanalla ensinnäkin, kenelle se kuuluu uskoville. Kelle uskoville? Niille, jotka tottelevat. Nyt tulee kysymykseen, millä tavalla tuo Pyhän Hengen täyteys, kaste, ilmenee? Helluntaipäivänä se ilmeni näin. Tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuvat heidän itsekunkin päälle. Ja he tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä, sen mukaan, kun henki heille puhuttavaksi antoi. Muista nyt tämä. Mitä kielellä puhumista pelätään niin hirveästi. Muistan, kun eräs tohtori sanoi, että kyllä minä tahtoisin pyhäjien kasteen, mutta ei niin kuin helluntailaista. Ja rukoili. Ja hän kuivaa yhä enemmän. Ja sitten hän sanoi lopulta. Hyvä Jumala, kielet taikka ei kielet, täytä minut Pyhällä Hengellä, ja samalla se tapahtui. Myöskin tapasin Amerikassa, mainitsen sitä tulevassa matkakirjassani, jota yritän tehdä, vaikka en ole 2 viikkoa kerinnyt, kun aamusta iltaa on aina muuta työtä. Oikeata hyvää työtä sielujen kanssa ja niin edelleen. Tapasin siellä erään Congregation kirkon pastori, Sundelli. Ja hän oli niin näkäinen, kun siellä hengen vuodatusta tapahtui, että tuo ei ikinä oikeeta, kun ne riemuitsevat ja polpottavat tuollaista kieltä, jota ei kukaan ymmärrä. Sen täytyy olla väärä, se ei voi olla oikein. Ja kuitenkin janoisi itse, minkä jaksoi ja arvosteli noita uskoa. Miten tullakaan? Kerran hän tuli kokoukseen ja Jumalan voima laskeutui hänen ylleen. Ja tiedättekö, hän mylvi niin kuin härkä.
Voitti olla hiljaa, mutta Jumala oikein nöyrytti häntä. Toiset oikein pelkäsivät. Hän sai itse kaiken tuo, mitä hän oli pilkanut nähdä. Ja joutui moninkerroisen tekemään. Ei niin, että Jumalan henki olisi ollut siinä mylmimisessä. Mutta Jumala tahto näyttää, että hän voi ihmisen ottaa valtaansa. Ja tapasin hänet ja sitten hän on kiltti, ei hän enää arvostele mitään semmoisia töitä. Varo vaan, joka pelkää, että sitten joutuisi vaikka päälläs kävelemään. Minä kun odotin Pyhän Hengen kastetta, minä arvostelin kanssa, että en minä tahtoisi noin, enkä noin, enkä noin. Minä tahtoisin noin. Hienosti vai en minä tahtoisi pavista, enkä täristä, enkä papattaa, enkä pipattaa. Ja kun kuivi kuivamista, minä sanon lopulta, että hyvä Jumala, vie minua vaikka päälläni nurkasta nurkkaan. Jos se on välttämätöntä minun nöyryyttämisekseni, kyllä minä sen ymmärsin, että ei se ole oleellisinta Pyhässä Hengessä mitkään nuo ulkonaiset ilmiöt. Ei ne ole oleellisinta. Mutta niin kuin tänäänkin täälläkin kävi humaus oikein ja he alkoivat puhua kielillä sen mukaan, kun henki heille puhuttavaksi antoi. Ajattele, Jumalan henki antoi. Ja Jerusalemin ihme oli siitä erikoinen, että silloin puhuttiin 17, niin käy kun luetellaan tästä näitä eri kansallisuuksia ja kielimurteita, 17 eri. Kreettalaiset, arabialaiset ja muut, me kuulemme heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suuria tekoja. Ja he olivat kaikki hämmästyksistään, eivätkä tienneet mitä ajatella ja sanovat, mitä tämä mahtaakaan olla, mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanovat, he ovat täynnä makeata viiniä. Siis ne on päässä. Ei ne ole semmoisia räyhääviä juoppoja, mutta ne on vähän ottaneet niin paljon, että sitä makeata viiniä, joka ei tee tuommoiseksi hirvittäväksi, mutta että ne on nyt päässä, ne on niin, että jo, sillä tavalla. Makeata viiniä. Siitä ei tullut paha meno. Silloin Pietari nousi ja sanoo, miehet, veljet, juutalaiset ja kaikki Jerusalemin asukkaat, eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette, vaan vastahan nyt on kolmas hetki päivästä, siis kello 9 aamulla. Tämä on sitä, mitä on sanottu Joel profetan kautta. Minä vuodatan viimeisenä päivänä henkeni kaiken lihan päälle ja niin edelleen. Siinä oli siis ensimmäinen perustavaa laatua oleva hengenvuodatus. Ja se oli myöskin siksi niin voimakas, että oikein humaus kuului. Ja kauas se kuului. Mutta meidän otettava huomioon, se oli se perustavaa laatua oleva Pyhän Hengen aikakauden alkaminen. Ja se alkoi aivan niin kuin, jos joku kuningas tulee johonkin maahan, niin silloin ammutaan 21 laukausta tykeistä. Kerran kun olimme Ruotsissa käymässä, sitten Ruotsin kuningas lähti katsomaan, oliko se englantilaisille ja amerikkalaisille sellaiselle lentokone emälaivalle. Ja joka kerran, kun kuningas astuu maista pois, taikka tulee maihin, niin silloin bum bum bum. Minä oikein säikähin, kun minä näin, kun sieltä tuli leiskui vain tykkien suusta. Sitten käännyn katsomaan, joo, kuningas astui juuri sellaiseen pieneen alukseen, joka vei tänne lentokoneen emälaivalle. Ja kun hän sieltä läksi, niin sieltä taas emälaivasta pantiin vielä suuremmilla tykeillä 21 laukausta. Kuka ystävät, kun Jumalan henki laskeutui maan päälle, niin se oli jyminää. Oli varmaan enemmän kuin 21 tykin laukausta. Mutta siinä ilmeni myöskin tuo, nyt samalla käymme sen läpi, kielillä puhuminen. Se on ensimmäinen kohta apostolien teoissa, jossa puhutaan Pyhän Hengen täyteydestä, ja siinä oli tuo tuntomerkki. Sitten avaamme apostolien tekojen 8. luvun, ja siinä kerrotaan näin. Koko Samaria oli ottanut iloiten vastaan Jumalan sanan, siellä oli syntynyt herätys, ja sitten apostolit menivät sinne. He panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat Pyhän Hengen. Ja kun Simon näki, että henki annettiin niille, joiden päälle apostolit panivat kätensä, toi hän heille rahaa ja niin edelleen. Mutta Pietari sanoi, sinun sydämesi on oikea Jumalan edessä. Tässä ei mainita mitään muuta, mutta tuo Simon, tuo noita, näki,
kenen päälle apostolit laskivat käteensä, ne saivat pyhän hengen. Siinä täytyy olla jotakin, josta kävi ilmi se. Mutta kun Raamattu ei sano sen paremmin, mitä siinä oli, niin minäkään uskal sanoa mitään muuta. Mutta siinä täytyy olla jotakin, mikä näkyi. Ja kun menemme eteenpäin, niin asia selvenee. Raamattua on aina selitettävä Raamatulta. Apostolien tekojen 9. luvussa puhutaan Paavalin, Saulus Tarsolaisen, pelastuksesta ja uskoon tulosta. Ja sitten siinä sanotaan, Ananias meni, astui huoneeseen, pani molemmat kätensä hänen päälleen ja sanoi, veljeni Saul, Herra lähetti minut, Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota tulit, että saisit näkösi jälleen ja tulisit täytetyksi pyhällä hengellä. Sitä varten hän tuli. Nyt minä tulin, että saisit näkösi ja täyttyisit pyhällä hengellä. Ja heti putosivat hänen silmistä ikään kuin suomukset, ja hän sai näkönsä ja nousi ja otti kasteen. Siinä ei ole myöskään kerrottu yksityiskohtaisemmin. Raamattu on hyvin lyhytsanainen kirja monta kertaa. Mutta Paavali itse sanoo sitten toisessa paikassa, korinttilaiskirjeessä. Minä kiitän Jumalaa, että minä puhun kielillä enemmän kuin te kaikki. Ja neuvoo hyvin tarkoin, miten kielillä puhuva rakentaa itseään ja niin edelleen. Että Paavalin elämässä oli tuo kokemus. Hän oli kielillä puhuva. Muistan, kun ensi kerran luin erään teologin, hän on nyt eläkkeellä, mutta elää vielä, huomattava kirkon mies. Hän sanoi, että niin se Paavalikin oli semmoinen kaatuva tautinen ja se oli semmoista lollotusta sen Paavalinkin kielillä puhuminen. Ajatelkaa, miten rohkeita voivat olla teologimme, Suomen kirkon teologit. He ovat viisaampia kuin Paavali ja sanovat vielä kaatuva tautinen. Apostolien tekojen luvussa 10 kerrotaan Korneliuksen huoneessa tapahtuneesta hengenvuodatuksesta. Kun Pietari vielä näitä puhui, tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat. Ja kaikki ne uskovaiset, jotka olivat ympäri leikatut ja olivat tulleet Pietarin mukana, hämmästyivät sitä, että pyhän hengen lahja vuodatettiin pakanoihinkin. Jerusalemissa oli juutalaisten helluntai ja nyt Korneliuksen huoneessa oli pakanain helluntaa. Ja kuulkaapa, mitä tapahtuu myöskin pakanain helluntain. He hämmästyivät nuo juutalaiset, jotka olivat tulleet Pietarin mukana, että pyhän hengen lahja vuodatettiin pakanoihinkin. He luulivat, ei se kuulu ensinkään pakanoille. Mistä he tekivät johtopäätöksen, että se kuuluu myöskin pakanoille? Kuulkaapa seuraava jaetta. Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalan. He tekivät siis johtopäätöksen. Pyhän hengen lahja on tullut nyt näille, jotka ottivat vastaan Pietarin sanan. Se on tullut heille. Mistä he sen tiesivät? Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalan. Ja Pietari kun kertoo tätä Jerusalemin konferenssissa, hän sanoo, mitenkä pyhän hengen lahja vuodatettiin heille niin kuin alussa meillekin. Siis hän todistaa, Korneliuksen huoneen tapaus oli samanlainen synonoomitapaus, yhden tapainen tapaus kuin Jerusalemissa heidän hengenvuodatuksensa. Ja sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ylistävää Jumalaa. Muuten siinä on kastekin, kun meillä on ensi lauantaina kaste, niin luenpa tuon seuraavankin. Ja silloin Pietari sanoi, ei kaiketi kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Niin kuin mekin. Kielillä puhuen, helluntaina, samalla tavalla nyt, niin kuin mekin. Ja hän käski kastaa heidät Jeesuksen Kristuksen nimeen. Ei siellä houkuteltu, että olisikohan nyt Herra sadanpäämies jo kapteeni, että olisitteko te jo niin kilttiä, menisittekö kastina, onko teille kirkastunut jo niin? Hän oli sadanpäämeen roomalaisen kapteenin kodissa. Ja kapteeni oli tottunut tottelemaan, jakamaan käskyjä, mutta sellainen mies ja nainen, joka itse tottelee, häntä myöskin toiset tottelee. Muistakaa nuoret sekin. Joka itse tottelee vanhempiaan, ei työnantajiaan,
Ei, ohjeita mitä annetaan elämässä, seurakunnassa tai muualla, niitä ei koskaan toiset tartu tottelemaan. Kornelius, hän totteli, kun hän antoi sotilailleen käskyn, ne tottelivat. Ja kun Pietari, nyt Pietari Korneliuksen silmissä ei ole ainoastaan kapteeni, vaan ehkäpä se oli oikein marsalkka. Jumalallinen marsalkka. Ja kun Pietari sanoi, että ja nyt kasteelle, valmis. Ja sitten sitä mentiin kasteelle. Joo, ei siinä ollut mitään ininää käyneet, ettei mulla vielä kirkastunut ja mitä ne naapurit sanovat ja mitenköhän se nyt on. Tuommoiset vätystelijät, niin minä pelkään ne menee helvettiin. Jotka tottelevat Jumalan kiitos. Sitten on viimeinen kohta, johon vielä viittaan. Ja olemme käyneet läpi nämä apostolien tekojen kohdat, joissa puhutaan hengen vuodatuksesta. Efesossa siellä oli syntynyt herätys. Ja Paavali kun tulee sinne, hän kysyy, saitteko pyhän hengen silloin, kun te tulitte uskoon? Jos ei näistä raamatun lauseista käy ilmi kaksi asiaa tarkkaavalle kuulijalle, sitten hän ei ymmärrä ja ei kannata kuulla ensinkään. On parempi, että nukkuu. Paljon on kuulijoita, jotka kuulevat, eivätkä ymmärrä kuitenkaan yhtään mitään. Hän kysyy kaksi asiaa. Saitteko pyhän hengen silloin, kun te tulitte uskoon? Jos ei ihminen tietäisi, onko hän uskossa, onko hän tullut uskoon, tällaista kysymystä ei tehtäisi. Jos ei ihminen koskaan voisi tietää, onko hän saanut pyhän hengen lahjan, semmoinen kysymys olisi pelleilyä ja viisastelua. Mutta nämä miehet tiesivät. Ne tiesivät, uskoon he ovat tulleet, mutta pyhän hengen lahjasta, siitä he eivät tiedä yhtään mitään. Ja kun Paavali sitten, ne eivät siis ole kuulleet mitään helluntai tapahtumasta. Sitten sanotaan, sen kuultuaan he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen, ne kastettiin uskovasti. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän päällensä pyhä henki, ja he puhuivat kielillä ja ennustivat, ja heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Tässä on kaikki raamatun tapahtumat henki kaste asiassa. Ja ajatelkaa, viidestä tapauksesta vain yhdessä sanotaan, hän näki. Nyt neljässä on selvästi tullut ilmi, siinä on kielillä puhuminen. Vieläkö rohkenet sanoa, se on epäraamatullista ja lahkolaista tuo kielillä puhuminen. No mutta kun siinä yhdessä kohdassa on vaan näki. Aivan niin. Aivan niin kuin evankelista täydentävät toisiaan. Ei ne kerro aivan samalla tavalla samasta asiasta. Yksi kuvaa yhdeltä puolelta toinen toiselta. Samoin varmaan on Samarian kohta. Siinä tapahtui joka tapaus sellaista, mikä nähtiin, huomattiin, toisetkin huomasi. Ja koska neljässä tapauksessa nimenomaan on kielillä puhuminen, ei ainakaan väärää johtopäätöstä tee se, joka sanoo, no ehkäpä se siinäkin oli se havaittava ilmiö. Mutta me emme siis mene sanomaan, että siinä varmasti oli, koska siinä ei ole kirjoitettu, muuten me itse puhumme sellaista, mikä ei ole selvästi raamatussa. Mutta jos me sanomme näin, niin kuin minä sanon, minun käsittääkseni siinä on myös ollut, koska neljässä tapauksessa viidestä on ollut kielillä puhuminen, niin todennäköisesti siinäkin on ollut. Ja silloin minua ei kukaan voi syyttää, minä väärennän raamattu. Jos minä sanon varmasti, siinä varmasti oli. Kun ei kuitenkaan raamattu mainitse, niin saa sanoa Manninen, todistappa sen. Millä sinä sen voin todistaa? Eikä tahdokaan. Minä tyydyn, mitä on raamatussa. Veli Barratilta kysyttiin, no eikö pyhän hengen kastetta voi nyt mitenkään muuten saa? Pitääkö aina puhua kielillä? Eikö poikkeuksellisesti voisi jotain? Barak sanoi niin hauskasti, no eihän minä sitä tiedä, mutta minä en ainakaan tahtoisi olla se poikkeus. Ja se on minusta viisaasti sanottu. Minä en tahtoisi olla se poikkeus. Se on ensinnäkin epävarmaa, onko sellaista poikkeusta. Mutta jos olisikin, niin minä en tahtoisi olla se poikkeus.
Ja uskoisin, että te, jotka olette tänä iltana olleet täällä kuulemassa, jos te haluatte vilpittömästi kuulla, te myönnätte sen. Taitaa se sittenkin niin olla, että kyllä ne niin sanotut helluntailaiset taitaa olla tässä asiassa oikeassa. Tässä puhuta kielillä puhumista. Yksi kohta aivan kuin vähän ounastelee, aavistelee, että minä sammaltavojen kielten kautta ja muukalaisten kielten kanssa. Jotkut sanovat, se voi viitata, mutta ei ole ainoatakaan tapausta. Ja kun minulle on sanottu aivan kuin tyrmätäkseen tätä totuutta, mitä nyt on julistettu, eipäs Johannes Kastaja puhunut kielillä, eipäs Jeesus puhunut kielillä. Kukaan ystävät, tiedättekö miten siihen on yksinkertaista vastata? Ei kukaan puhunut kielillä ennen helluntaita. Muista nyt se. Ei kukaan. Se on vasta erikoinen tuntomerkki uustestamentilliselle hengenvuodatukselle. Ja minä uskoisin, että te olette nyt naulattu kaikki, jotka uskotte Raamattu, niin kuin kärpänen tuo liimapaperi. Ja se on ollut mun tarkoitus. Totuutta rakastavat ihmiset oikein naulavat kiinni Jumalan sanaa. Mutta en olisi rehellinen totuudelle, ellen edelleen sanoisi, kielillä puhuminen ei ole ainoa merkki. Jos jonkun ihmisen elämässä ei nähdä mitään muutosta suurempaan puhtauteen, suurempaan pyhitykseen, suurempaan rakkauteen, suurempaan intoon, suurempaan haluun irtautua mammonasta, niin kuulkaa ystävät, Pyhä Henki ei ole päässyt tuossa ihmisessä oikeuksiinsa. Sillä Pyhän Hengen oleellisin ei ole kielillä puhuminen, se on seuraus. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Mutta nyt ikävä kyllä luullaan, että meidän mielestämme se on se veturi ja moottori ja se on tästä kalleinta. Jos kuuntelette vain julistustamme ja käytte kuulemassa, emme koskaan ole niin sanoneet. Se on ilmiö, joka seuraa. Mutta tärkeintä on, että ihminen täytetään totuuden hengellä, puhtauden hengellä, pyhällä hengellä. Muista tämä. Se yksipuolisuuden vaara on suuri kaikessa. Toiset korostavat uskovien kastetta aina ja aina. Se on väärin. Toiset voivat korostaa kielillä puhumista, siitä vaan tavoitellaan sitä. Ja kun luullaan, että nyt on puhuttu muutama sana kielillä, nyt on kaikki hyvin. Kuule ystäväni, tämä ei ole oikea tie. Oikea tie on. Jeesus kastaa vielä pyhällä hengellä ja tulella. Ja sitten seurauksena ilmenee nuo, mitä Raamatussa mainitaan. Eikä niin päin, että kun minä nyt tässä koitan jotain, vaikkapa keinotekoisesti puhua jotakin sellaista, niin nyt minä muka saan. Se ei ole koskaan jumalallinen tie. Että paljon on väärin ymmärretty, lapsellisia monessa on oltu. Mekin Jumalan lapset, me olemme monta kertaa niin kuin lasten kamarissa. Ja jopa toiset ovat aivan kuin oikein mässäilleet siinä, kun ovat saaneet puhua kielillä ja ajattelee, että tämähän on autuasta ja unohtavat kotityöt ja muut ja aina vaan puusivat kielillä. Kuule ystäväni, kielillä puhumisen tarkoitus on, sitten kun se on saatu oikein lahjaksi, kielillä puhuva rakentaa itseään.